Oletko se koskaan ajatellut semmoista tosiasiaa, että Jeesus, meidän Herramme ja meidän kunintaamme, elää tänä päivänä. Hän ei ole kuollut, hän ei makaa jossain haudassa, vaan hän nousi ylös. Ja tänä päivänä hän istuu Jumalan oikealla puolella ja onkin myös tuleva alas tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Nyt kun me mietitään sitä, että Jeesus elää ja Jeesus hallitsee, niin kun me kristittyinä tavallaan ollaan taivaan kansalaisia ja ollaan Jumalan hallintovallan alla, niin meidän tulisi elää niin kuin Jumala kehottaa meitä elämään. Meidän tulisi karttaa syntiä, meidän tulisi karttaa kaikkea vääryyttä ja meidän tulisi pyrkiä elämään Jumalan maailman mukaista elämää.